se niin sanottu mukamas suunnitelmallinen ympäristön rakentaminen on paljastunut täydelliseksi kaaoksen tuottamiseksi. Mutta semmoisen kaaoksen, joka on äärimmäisen epämiellyttävää, paljon tietynlaisia ostoskeskuksia, supermarketteja ja jopa siis näissä välialueilla tämmöisiä isoja varikkoja ja ties mitä alueita, jonne pyöräilijä eksyy, jonne kävelijä ei edes uskalla mennä. Niin, siis mä luulen, että yleisesti, tai siis on tietenkin ollut Suomessaan ehkä erityisesti edelleen periaatteessa valitsee tietty modernin kaupunkisuunnittelun utopia, jonka idea on se, että koko metropoli ikään kuin pistetään, tai olemassa oleva kaupunkirakenne puretaan ja sen jälkeen rakennetaan uudestaan tietyn mallin mukaiseksi, jossa on eroteltu erikseen asuinalueet, erikseen kauppa-alueet, erikseen oleskelualueet ja niin edelleen ja muu, niin se on tietysti tajuttu. Useimmissa paikoissa on tajuttu, että se on täysin epäonnistunut. Täällä se on jossain määrin jonkinlaiset jäänteet toimii, mutta lopputulos on kai se, että se tuottaa ainoastaan tietynlaisia ikään kuin pisteittäisiä tai sellaisia kontrolloituja paikkoja, joissa yritetään sitten kontrolloida kaupunkitilassa elämistä ja käyttöä ja sen sijaan pystytään tietenkin suunnittelemaan, mutta tietenkin ikään kuin Helsingissä jos ajattelee viimeaikaisia kaupunkisuunnittelun muotoja, niissä musta se suunnittelun epäonnistuminen tulee erittäin hyvin esiin, koska Helsingin kaupunkisuunnitteluvirastolla ja kaupungilla on tietenkin ollut muutama vuosikymmenen idea, että pitää suunnitellusti rakentaa uusia urbaaneja alueita, niin kuin toi Katajamokan takana oleva pää tuossa on, ja tietenkin Arabian ranta ja Huopalahti, Ruoholahti ja niin edelleen. Ne on täysin kaikki epäonnistuneet, ne on helvetin tylsiä, täysin steriilejä alueita, joilla ei ole minkäänlaista katuelämää. Joo. Johtuu tietysti varmaan suoraan siitä, että sinne ei koskaan ole rakennettu katutilaa, siis semmoista tilaa, johon voisi ikään kuin eksyä joku muukin kuin siellä alueella asuva ihminen. Nimenomaan ja niiden kaikkien valtti, millä ne on kuitenkin myyty, on jonkinlainen valtava ranta-alue, niin kuin Huopalahdessa se on järjetön se valtava nurmikkoalue. Sillä ei tee yhtään mitään, olisi pitänyt rakentaa suoraan Huopalahden äärelle asti tiiviisti koko alue. Ruoholahti on ihan sama juttu, kanavat ja meri. Mutta siis niissähän aina idea on ollut se kaikissa kaavojen perusteluissa ja muissa, että rakennetaan nyt urbaania asutusta, koska ihmiset haluaa kuitenkin asua urbaanissa ympäristössä eikä nukkumalähiössä, mutta se on mennyt täysin perstä, koska siis siinä ikään kuin käsitys urbanismista on ollut tietynlainen, niin sanoisikaan nyt sitten voisi sanoa, että se on sosiaalidemokraattinen sillä tavalla, että idea on siis se, että urbaaniympäristöön jotakin, missä sekoitetaan erilaisia ihmisiä, niin mitä se on tarkoittanut näille byrokraateille on se, että pistetään sinne yksi kaupungin vuokratalo, yksi yksityinen vuokratalo ja yksi omistusasuntotalo ja kuvitellaan, että tämmöinen ikään kuin ohjelmoitu ihmisten sekoittaminen tuota senkinlaista urbaania ympäristöä sen sijaan, että siellä olisi katutilaa, joka nimenomaan on ei-ohjelmoitu tai ei-suunniteltua semmoista tilaa, missä voi siis hengailla ja löysäillä. Ja Tuopa on se asia, mikä on rikkonut valtavasti mahdollisuuksia tähän jokapäiväiseen elämään tai sen toispaikkaisuuteen, mikä nyt kuitenkin näissä massiivisissa metropoleissa aina on, koska niissä on jo valtavasti erilaisia rakennusalueita ja erilaisia kaupungin osia. Minusta on hyvä esimerkki tästä, että minkälaista kaupunkiympäristöä tämmöinen rakentaminen, mitä just kerroit, on tuottanut, on se, että jossain radio-ohjelmassa joku kaupunkiarkkitehti kertoi, että jossain Pitäjänmäellä muun muassa ei ole olemassa ollenkaan luonnollista keskusta. Eli jos vaikka olisi tietynlainen mielenosoitukseen kutsu, jolloin ihmisten pitäisi siis mennä jonnekin paikkaan, niin Pitäjänmäellä ei ole mitään luonnollista paikkaa, minne ihmiset osaisivat mennä. Eli sen kaltainen julkinen tila, keskitetty tila puuttuu myöskin kokonaan. Se on siis mun nähdäkseni on tietysti syy osittain on Helsingin kaupunkitilassa politiikassa, osittain se mikä on varmaan selvää, että se on suomalaisen rakennusteollisuuden ylipäätään kapitalistisen rakennusteollisuuden rakenteissa, että koska siis katutilan rakentaminen ei kannata, se ei tuota katetta, parkkipaikkoja voidaan aina myydä ja niillä voidaan tehdä katetta, mutta katutilalla ei. Tietenkin sen kaupunkisuunnittelulautakunta ja
virasto on tähän vaikuttaneet omalta osaltaan näillä parkkipaikkasäädöksillä ja tietenkin suomalaisen julkisen asuntotuotannon ja alueen rakentamiseen ja muut perinne on vanha siinä, että se on aina suosinut rakennusalan oligopolisoitumista ja suurten rakennusliikkeiden aseman vahvistumista, joka on aikanaan monissa tutkimuksissakin tuolla ihan selvästi niin kaivettu esiin, että se on ollut sellaista. Ja sen takia minusta niin se alkaa niin näyttää huvittavasti siltä, että kun me katsotaan Helsingin kaupunginkin viime vuosikymmenen tällaisia jotakin taloudellisen kasvun strategioita ja muuta, niin siellä tulee esiin tämä idea, että meidän pitää luoda luova kaupunki, jossa ikään kuin tietynlainen tietenkin huippuosaajille ja muille rikkaille tyypeille varattu kaupunkiympäristö. Sen pitäisi kuitenkin olla siis urbaania ympäristöä, jossa on kapeita katuja ja julkista tilaa jonkinlaiselle kanssakäymiselle kadulla niin, se on se pointti, missä homot viihtyvät kaupunki, kansainväliset koulutetut homot. Siis kansainväliset koulutetut homot tai kansainväliset koulutetut siirtolaiset. Niin, siirtolaiset, joo. Niin siis tällaista kaupunkitilaa siis oikeasti ikään kuin haluttaisiin tuottaa, koska kuvitellaan, että se sitten tuo tänne hyviä veronmaksajia ja muuta. Ja sen takia sitten tietenkin elävät roskat, niin kuin tämä Tampereen kaupungin apulaiskaupunginjohtaja sanoi, niin pitäisi potkia sieltä kaupungilta vittuun, ettei ne pilaa sitä rikkaiden huippuosaajien luovan luokan ympäristöä. Mutta sen ympäristön siis pitäisi fyysisesti olla niin sanotusti perinteisessä mielessä urbaania, eli ei parkkipaikkoja, ei nukkumalähiöitä, vaan jossa on varakkaille ihmisille vaatteita myyviä pikkuputiikkeja ja viinibaareja ja niin edelleen. Ostamiseen, niin sitäkään siis ei onnistuta tuottamaan täällä, vaan kansainvälisesti vaikka näyttää siltä, että nämä luovat luokat siis menee asumaan vanhoihin keskiaikaisiin keskustoihin tai muihin ennen kapitalismia rakennetuille alueille, koska kapitalistinen rakennusteollisuus ei vaan siis kerran edes onnistu rakentamaan sellaista ympäristöä, jota nykyään nämä konsultit haluaisivat. Näyttäytyy tietynlainen täydellinen epäonnistuminen, jossa ikään kuin kapitalismi tietyssä määrin tuhaa omia edellytyksiään. Liian ahdas logiikka, siis tarvittaisiin ikään kuin jotain toisella logiikalla toimivaa tahoa tuottamaan. Tavallaan kapitalismi siis todistaa omaa voimaansa tällä, koska se myöskin rakentaa ainoastaan semmoista ympäristöä, minkä ihmiset joka tapauksessa huomaavat ja aistivat rakennetuksi, että on saatu aikaan vaikkapa valtavia näitä citymarketteja, supermarketteja, ja ihmiset todistaa sitä kautta, että tämä on kuitenkin aikaansaava järjestelmä, kun taas kaupungissa enää ei ole esimerkkejä aistittavissa mistään muusta vaihtoehtoisesta kuin siis niistä jättöalueista, mitä sitten ihmiset ottaa itsekseen haltuun marginaalisille käytöille. Mutta tämmöinenhän siis syntyi varmasti silloin 50-luvulla, kun tämä amerikkalainen insinööritietoisuus tuotiin, tai know-how tuotiin Suomeen, ja tämä sädeittäisen kaupungin idea syntyi, että Helsingin niemestä menevät nämä moottoritiet joka suuntaan, ja niille on sitten varsilla nämä lähiöt. Kun se kerran oli malli rakennettu, niin sitä on ollut aika mahdoton korjata enää. Juuri sen takia syntyi joku semmoinen, mitä sanotaan futiksessa, että pitäisi olla semmoinen tiivis ryhmä, jossa on koko ajan se joukkueen pakka kasassa aika lähellä toisiaan, että ne pystyy syöttelemään, kommunikoimaan ja tekemään erilaisia tilanteita ja luovia kuvioita, mutta Helsingissä on valtavat välitilat näiden lähiöiden ja keskustan välissä, ja siellä on sitten aivan ihmeellisiä alueita, siis just tämmöisiä valtavia varastoalueita. Metsälä on, ja sitten jotain kummallisia pusikoita, jossa on aina se joku semmoinen sadelampi, jossa on sitten lillukondomeita ja muita kauppakasseja ja ruumiita luultavasti myöskin, joita sitten vihreät yrittää puolustella semmoisena hengittävänä kaupunkina. Niin, no täälläkin kun me ollaan kävelty, niin hengittävä kaupunki, siis tänne on jätetty sen sijaan, että Katajanokan-rantaan olisi rakennettu vaikka muutama terassi tai muu paikka, jossa ihmiset voisivat siis viettää aikaa, niin sinne on rakennettu tämmöinen tyhjä puisto, jossa ehkä kesällä joku käy
istuskelemassa, mutta muuten ei ainakaan kukaan, eikä silloinkaan juuri kukaan istu tuolla siis helvetin iso parkkipaikka meidän tuossa vieressä. Joo, se on hauskaa. Tämä on ominaista siis myöskin Tervasaaressa on kaunis puisto, jossa ei kukaan liiku. Jos sen ympäri kävelee, siellä on muutamia penkkejä, joku lampialue siinä. Mutta se on täysin tyhjä ainakin viimeksi. Viikko sitten kuitenkin siellä kävelin, niin ei se ole ketään. No ei täälläkään Helsingin hienompia paikkoja kuitenkin, että niin. Jotain elämää pitäisi olla mahdollista luoda, mutta samat tietysti näyttäytyy tässä yrityksestä huolimatta sitä urbaania ei kyllä onnistuta luomaan koskaan käsittämätön lisäksi voisi ohjelmoida tai nimenomaan pitää kontrolloida sitä ihmisten myöskin. Joo. Myös niin hienovaraisella kaupunkisuunnittelun tekniikoilla, kuten nyt tuossa menee vaan leveän autotielisen jälkeen nurmikkoon. Senkö on minusta Helsingille, että siis teillä on joka puolella kuitenkin autot ja liikenteen melu hallitsevaa verrattuna jalankulkijoiden tuottamaan meluun. No, sitä me ei sanota meluksi, mutta joka tapauksessa ääniin, puheen sorinaan, mihin tahansa. Ja siis se on aika huvittavaa, koska jos me ajatellaan tietynlaista massaa, mikä synnyttäisi myöskin kaupungin, jos tiheästi rakennetaan, niin Helsinki on vielä, no, tai sanotaan se päinvastoin, Tukholman asuintiheys on 4 kertaa suurempi kuin Helsingissä. Ja Tukholma ei todellakaan ole mikään Tokio eikä mikään tiheä metropoli millään tavalla. Eli siitä voi kuvitella tämän seteittäisen kaupunkisuunnitelman kohtalokas vaikutus Helsingissä. Että yksi pointti on vaan se, että siis tänne ei riitä porukkaa, koska se on hajautettu aivan liian laajalle alueelle. Niin, ja siis tää ei tietysti riitä porukkaa, koska Helsinkiin, mä luulen, että Suomessa kuitenkin ikään kuin muuttoliike Helsinkiin on tällä hetkellä huomattavasti pienempää itse, vaikka sillä tavalla aluepoliittisesti murehditaan, niin se on suhteellisesti pienempää kuin suurkaupunkeihin missään muualla. Se johtuu tietenkin siitä, että Helsingin asuntopolitiikka Helsingin seudun asuntotilanne on se, että täällä on niin tolkuttoman kallista asua ja asuntojen saatavuus on niin huono, että sillä ollaan käytännössä yritetty kannustaa ihmisiä pysymään poissa Helsingistä. Porukkaa varmaan riittäisi, että ne voitaisiin luoda tiivis todellinen metropoli, jos näitä lievealueita alettaisiin rakentamaan täyteen ja yrittää tosissaan luoda tiivistä kaupunkirakennetta, siis oikeasti tiivistä, vaikka kyllähän meillä nykyäänkin kaupunkisuunnittelun byrokraatit puhuu siitä, että pitää olla tiivis kaupunkirakenne, koska se on ekologisesti kestävämpää ja niin edelleen. Sen kun hölpöttävät. Ei sitä ne kukaan tee. Mutta sehän vaatisi siis todella suuria satsauksia, aikamoista spektaakkelimaisiinkin joukkoliikenneratkaisuihin ennen kaikkea, että niitä pitäisi monta toteuttaa yhtä aikaa. Metro olisi tietenkin alusta lähtien pitänyt jatkaa suoraan pohjoiseen ja Pasilaan. Ja sitten kaikenlaisia muita raitiovaunulinjoja, vaikka monenlaisia pikaraitiovaunulinjoja, sen kaltaisia autoteiden sijaan. Jotain aika dramaattista ja radikaalia joka tapauksessa, koska tämä autoistuminen ja sehän nyt tukahduttaa tätä suunnittelua ja Sipoossa muun muassa lähtökohta oli jo se, kun siinä rakennetaan sitä uutta taas sädekaupungin etäpistettä, niin mielestä suunnitelma jo sanoi, että siis 60% tulee olemaan yksityisautoilijoita ja pyritään siihen, että 40% käyttäisi joukkoliikennettä. Eli se on siis lähestulkoon luovutettu, joten joukkoliikenteen käyttö. Samahan on niin kuin Helsingissä silloin kun Arabian rantaa rakennettiin, niin puhuttiin ja siis luvattiin, että siitä tulee joukkoliikenteeseen perustuva alue ja niin edelleen, mitä kävi 2 ratikkalinjan riitti ja ratkettiin pikkasen sinne, mutta Upsista. No, Jätkäsaaressa sanottiin, että siitä tulee autotonni ja käsittääkseni siinä alkaa olla jo vanhaa. Musta paras suunnitelma olisi ollut aikoinaan tuossa Töölönlahden rannan spektaakkelialueella rakentaa musiikkitalon sijaan, näiden muiden talojen sijaan, semmoinen 2-kerroksinen pieni slummi tai siis semmoinen kapea
tatuinen kiemurteleva alue. Sinne olisi voinut pistää siis siirtolaisten näitä etnisiä kapakoita ja muita. Se olisi vastannut jotain samanlaista kuin vanha kaupunki jossain Italiassa tai Tallinnassa. Niin, no aikanaan kun me pyöritettiin, tai siis vuosi sitten vielä tuolla sosiaalikeskus Sataman pihalla sitä romanileiriä, niin kyllä se oli Helsingin urbaaneimpia paikkoja. Se on varmaan, joo. Se täytyy sanoa. Tilanne on tietenkin se, että nimenomaan semmosia, mutta tietysti Helsingissä nyt jälleen kerran hygienian määräykset varmaan estäisi näiden etnisten pikaruokapaikkojen perustamisen. Joo, tai ne sanoisi, että ei riitä poliisivarat vartioimaan niitä ja valvomaan. Mutta jotain semmoistahan tänne pitäisi saada. Että mä oon aina miettinyt sitä, että joillekin ihmisille on tärkeää saada Karjala takaisin. Musta ainoa syy, että Karjala pitäisi palauttaa suomalaiseksi, sieltä voisi velvoittaa paljon tyyppejä muuttamaan Helsinkiä perustamaan jotain venäläisiä pikaruokapaikkoja. Se on hyvä, joo. Itse asiassa mä ajattelisin, että tässä vaiheessa jopa slummien rakentaminen olisi parempi kuin nykyinen Helsinki. Toisi sentään jotain väriä tähän hommaan. Ja siis niitä on rakennettu, mutta ne on keskiluokkaisia slummeja. Niin kuin no joo, eikä siis siinä se on, musta se ei ole siis, se on tavallaan vakavasti tuo pointti siinä mielessä, että jos me katsotaan globaalistikin, niin missä itse asiassa rakennetaan kiinnostavia kaupunkiympäristöjä, ne on mestoja, jotka niin kutsuminen slummeiksi on niin pikkasen harhaanjohtavaa, koska ne ei edes ole slummeja, ne on siis oikeasti kaupunkeja, joissa on infrastruktuurit, niissä on viemäriverkostot ja vesijohdot, mitkä ihmiset rakentaa sinne itse, mutta siis Rio de Janeirossa ja Istanbulissa ja muualla on siis valtavia kokonaisia kaupungin osia, joihin ihmiset, joille ei rakenneta asuntoja, itse rakentaa kortteli asuntoja, niin niistä tulee oikeasti siis kiinnostavampia urbaaneja ympäristöjä kuin suunnitellusti rakennetuista mestoista. Kyllä, ne rakentaa huumekauppan ringitkin itse siellä ja muut semmoiset urbaanit lisukkeet. Mutta siis sitten ne ei siis myöskään ole niin hökkelikyliä, vaan ne on kivitaloja tai tiilitaloja ja niissä on katua pitkin menevät, ehkä näkyvillä, mutta siis kuitenkin rakennettu oikeasti. Siis sinne menee juokseva vesi ja sinne menee laittomasti vedetyt sähköt ja siellä on jonkinlainen viemäröinti ja muuta. Että tietysti valtiot epäonnistuu rakentamaan mitään. Sen sijaan sitten meillä on Shenzhenissä tulevan näkymä, jossa on 6 miljoonaa ihmistä niin sanotulla poikkeusalueella, jossa on 24 tuntia vuorokaudessa valvonta, erilaiset turvakamerat, online tietohan hankinta, jossa jokaisesta tehdään profiilia ja päivitetään sitä koko ajan. Siinä on todellinen, voisiko sanoa, dystopia ja näyttää loistavaa mallia. No, en mä tiedä kuinka montaa metriä tuolla Helsingin keskustassakaan pystyy kävelemään ilman, että tulee jatkuvasti skannatuksi erilaisiin valvontakameroihin. Turha puhua varmaan metreistä. Välillä 20 senttiä, että perseinä on Nenä näkyy. Parhaan tunnistuksen merkki aina ollut Natsi-Saksasta lähtien. Jos kallo näkyy, niin kronologia kelpaa hyvin.